Topi Raitanen on kahden lajin lahjakkuus, joka edusti kesällä Suomea sekä suunnistuksessa että estejuoksussa. 19-vuotias Raitanen ei hätäile lajivalintaa. Hän päinvastoin haluaa menestyä molemmissa lajeissa. Topi Raitasen estejuoksusaldo on vertaansa vailla. Uran ensimmäisessä kilpailussa 19-vuotiaiden Suomen mestaruus, toisessa ikäluokan Pohjoismaiden mestaruus ja kolmannessa aika, jolla sijoitutaan Euroopan tilastossa kolmanneksi. Kova temppu suunnistajalta. Suunnistukset tukee sitä tosi hyvin, että semmoinen esteiden luku, että tuolla metässäkin joutuu hyppimään puitteen yli ja ojien yli, että semmoinen esteiden luku tulee sitä, niin kuin sitä kautta ja ehkä se rytminvaihto tulee myös suunnistuksen niin kuin ominaisuuksista tuohon estejuoksuun ja se sopii hyvin ja sinänsä toi matkakin 9 minuuttia tai vähän alle 9 minuuttia, niin se on semmoinen, minkä mä oon aina jaksanut juosta kohtuu kovaa. Kovaa kulkee myös metsässä. Raitanen suunnisti nuorten MM-kisoissa viestikultaa yhdessä Olli Ojanahon ja Aleksi Niemen kanssa. Sprintissä hän sijoittui kuudenneksi. En mä halua vielä mitään lajivalintaa tehdä. Että molemmat tukee niin hyvin toisiaan, että kun koko kesän ja kevään panosti suunnistuksiin ja nyt syksyllä sitten kulki näin hyvin juoksu, niin kyllä siihen pitää olla sinänsä tyytyväinen. Se näyttää muillekin sen, että ei sitä tarvitse vielä sitä lajivalintaa tehdä. Raitanen kuuluu Suomen Urheiluliiton EM-ryhmään. Talven aikana hän keskittyy erityisesti estetekniikkaan, sillä katse on jo ensi kesässä. Yleisurheilun puolella tänne aikuisten EM on semmoinen todella kova tavoite, että jos sinne pääsee, niin se on niin kuin unelmien täyttymys sinänsä ensi kauden osalta. Ja sitten suunnistuspuolella taas sitten nuorten MM-kilpailussa pärjääminen on se tavoite. Raitanen käy viimeistä vuotta Mäkelän rinteen urheilulukiota. Sen jälkeen vuorossa ovat jatko-opinnot kauppakorkeakoulussa tai Yhdysvalloissa. Myös urheilun saralla riittää tavoitteita. Tänään monipuolinen lahjakkuus kävi voittamassa 21 kilometrin polkujuoksukilpailun. Mä haluaisin urheilupuolella ihan maailmanmestaruuteen päästä niin kuin suunnistajana ja sitten totta kai tuossa vähän Tokio-olympialaisetkin vähän kiinnostaa, että ei se raja niin kaukana, että jos vertaa vaikka monen muun estejuoksijan kehitykseen, niin sinänsä se on mahdollista, mutta siihen pitää keskittyä ihan tosissaan, että ei se vahingossa tule.